Moi! Tervetuloa Kuusamon uistimen YouTube-kanavalle. Tänään käydään läpi meidän 25 talven uutuuspilkit. Käydään katsomassa tuolla meidän tehtaan uittoaltaalla suunnittelija Jyri Junttilan kanssa, miten ne ui. Kannattaa katsoa video loppuun asti. Arvotaan lopussa sitten iso läjä näitä meidän 25 talviuutuksia. No niin, tervetuloa tänne Kuusamon uistimen tehtaan uittoaltaalle. Kerrotaan ensin vähän tästä timanttikoppiksesta ja sitten katsotaan miten se ui. Eli Kuusamon timanttikoppis on tällainen käsityönä tehty lyijytön mormuska talvikeleihin. Pilkki on muotoiltu koppakuoriaisen näköiseksi ja siihen on lisätty 2 kiiltävää keinotimanttia, jotka saa kalat kiinnostumaan. Lisäksi siinä on kestävä ja just oikean kokoinen koukku kaloille. Timanttikoppiksen leveä pohja tekee sen uinnista tosi eläväistä ja herkkää. Syöttinä voi käyttää vaikka muutamaa kärpäsen toukkaa matoa tai laittaa koukkuun lyhyen jikihännän. Värit on valittu niin, että ne houkuttelee ahventa, siikaa, harjusta ja kirjolohta. Toisena uutuutena meillä tänä talvena on UFO-siira 2 koossa 30 milliä 3 grammaa, 20 milliä ja 2 grammaa. UFO-siira on lyijytön hybridipilkki, joka yhdistää mormuskan, tasapainopilkin ja jikipään parhaat puolet. Pilkki on ohut ja lättymäinen, mikä tekee sen liikkeessä todella kalastavan. Se leijuu sivulle pienellä ranneliikkeellä ja värisee houkuttelevasti. Kalasta UFO-siiralla nopeilla vavannosteluilla, niin pilkki nousee ja laskeutuu hitaasti sivulle pitkien vajoitusten kanssa. Voit säätää pilkin uintia valitsemalla jikin tilanteen mukaan. Isompi kalajiki rauhoittaa uintia, mutta pienempi jikihäntä pitää sen aktiivisena ja eläväisempänä. Voit kalastaa UFO-siiralla myös toukilla. No niin, miltäs näytti? Arvotaan tosiaan kaikki nuo videolla näkyneet tuotteet näissä meidän paketeissa. Ja arvonta on hyvin yksinkertainen, eli ota meidän kanava seurantaan ja kommentoi alle, mikä sun mielestä näistä oli kaikista parhaimman näköinen. Arvonta suoritetaan helmikuun viimeisenä päivänä. Kiitos katselusta, kireitä siimoja.